Eli ensimmäinen vuoden 2016 valtuusto on aloittamassa tuolla tunnin päästä Tampereen valtuustosalissa. Ja tänään semmoisina olennaisimpina niin sanotusti asiapykälinä meillä on keskustan strategisen osayleiskaavan hyväksyminen ja sitten Tampereen kaupungin lausunto sote-uudistukseen ja itsehallintoalueen jakoon. Strategisen osayleiskaavan ehkä semmoinen olennaisin pointti on se, että tilaa tulee yhä enemmän keskustaan tulevaisuudessa joukkoliikenteelle, ihmisille, jalankululle ja pyöräilylle. Ja tavoitteena on, että henkilöautoliikenne vastaavasti ohjataan yhä voimakkaammin maan alle. Mielenkiintoinen ehkä yksityiskohta on, että Tampereen keskusta on elinvoiman näkökulmasta, työpaikkojen näkökulmasta yksi tietenkin olennainen työpaikkakeskittymä, eli meillä on 41 000 työpaikkaa, mikä on noin 35% kaikista Tampereen työpaikoista. Mielenkiintoisena huomiona muuten todettakoon myös, että 72% keskustan sisäisistä matkoista tehdään kävellen, eli Tampereella puhutaan tällä hetkellä paljon autoliikenteestä ja sen sujuvuudesta, mutta kävely on se kuitenkin tyypillisin kulkumuototapa. Tähän sote-lausuntoon ja itsehallintoalueen jakoon niin voisi kuvailla, että Tampereen kaupungin näkemys on tähän kriittinen. Tampereen kaupunki painottaa omassa lausunnossaan, että me isona kaupunkiseutuna ollaan tarpeeksi vahva toimija jo nyt hoitamaan tulevaisuudenkin tehtäviä, niin sosiaali- ja terveysalan tehtäviä kuin vaikka toisen asteen koulutusta ja työllisyyden hoitoa. Ja lausunnossa painotetaankin, että suurille kaupunkiseuduille Suomessa pitäisi huomioida tiettyjä tehtäviä ja vapauksia erityislainsäädännön myötä. Lausunnossa myös todetaan, että työllisyyden hoito, toisen asteen koulutus, maankäyttöön ja ylipäätään elinvoimaan liittyvät kysymykset pitäisi pysyä jatkossa kaupunkien käsissä. Eli tässä hetkessä, kun sosiaali- ja terveyspalveluista on linjattu, että ne menee sitten sote-alueille ja esimerkiksi aluehallintoviraston palveluita on lähdössä sitten tänne itsehallintoalueille, niin vielä on maan hallituksella valtakunnallisesti sitten jakamatta tiettyjä näitä tärkeitä tehtäviä, joista myös Tampereen kaupunki haluaisi pitää kiinni. Näillä saatesanoilla, niin hyvää valtuustoiltaa, jos katselette meitä sieltä ruutujen ääreltä tai ylhäältä lehteriltä. Kiitos.